No niin, tulee vielä. Tehtiin kiusaksi yksi perjantai-illan pätkä lisää. Täytyy panna asennushanskat käpälään. Nyt tuli toisenlainen projekti, käyvä peli, mutta vähän joutuu puhistamaan. Hameliten XL 800 Et nyt joutuu repäsee sitten vähän kovempaa. On 82 kuutio, mikä pitäisi saada nykästyä käyntiin. Katsotaan, kunhan pannaan osat lillumaa ja vähän putsataan, että nyt meni noin. Moottorinpesuaineet jäi toiseksi noille siivoojien myrkyille, millä lähtee näköjään huomattavasti paremmin. Tämä on, nyt en tiedä kyllä, tällä kertaa ei ole puntari, että mitä on painoa, mutta ei me paljon kiinnostakaan. Että paljon on. Että tällainen järkäle. Otetaan vähän automatic oiler. Double oil capacity. Double gas capacity. Aha. Ja tuplaten bensatankkiakin. Paljonhan menee bensaa sitten. Mutta. Tää oli lyhyt ketju, on sen verran ruosteet, ettei viitti käydä repimään käyntiin. Sulatellaan se ensin ja sitten kokeillaan käymään. Tämä oli tämän pituinen esittely, että huomenna jatkuu lisää. Hyvää perjantaille jatkoa.